Mitä jäpä? Miten menee? Ei mitään. It's been a long time. Yeah. How are you? I'm good. How are you? You good? Happy? Life good? Yeah, everything is Hey, good. go. Yeah. Morjesta, Pia. Moi! Hirveen me ollaan korkea, mä oon niin jotenkin Kokeillaan tänne. Perustaaks onkin korkeat paikat? Mahtava koti teillä täällä. Apua. Moikka, Sauli. Markku. Hei, Sauli. Kiva nähdä. Sauli. Hauska tavata. Terve, Riku. Moi, Hei. Sauli. Mitä kuuluu? Hyvä. Ihana Moi. nähdä. Samoin. Moikka, Anna. Moikka! Ihana nähdä. Hei! Sulla on täällä tuttu arvoinen kaveri. Terve, Janne. Mitä mies? Miten saatiin taas? Hei! Herran pieni! Ei jumalauta! Ei ehkä kestä. Mitä kuuluu? Ei jumala, jätkä on täällä. Onko? Siis mitä hittoa? Mua jännittää, Mitä kun näen hittoa? sua. Mitä hittoa? Jassu! And in Finland we say pilulle! Pilulle in Finnish. No niin, ootko valmis? Okei. Okay. Lähtee. 22 ja 45 on mulla Se nyt viimeinen, mut siitä 5. No, tiedätkö? Kirka. Ai tässä on nyt tää sun lada. Se on semmoinen lada. Ei se ollutkaan lada. Ei se on Mikä saksalainen se on? lada. Porsche. Saksalainen lada. Porsche, perkele. Minkä takia sulla on tämmönen auto? Se on nopea. Sen takia. Se on nopea. Saatko täällä hyvin naisen? Ei mä tarvii mitään autoa saada naisia. Mulla on aksentti. Sillä. Mulla on aksentti. Mä tarvii mitään autoa saada naisia. Ja sit lähdet. Minä olen Marakatti koko nimeltään, viidakossa liikun tosi liikellään. Pananen ja vaikka puuta pullollaan, minä sösin vain Coco Popseja, jee. Vaikka kaakaomokani kellos Coco Pops muuttaa maidon kaakaomaidoksi. Minä tahdon vain Coco Popseja. Tässä on pieni tekniikka, kun on tämmöisen miesmäisen otteen täältä. Ja samaan aikaan sun pitää repiä sivulle ja alas. Sivulle ja alas. Ja joten tarvitse olla mikään nykäisy, Joo. repit vaan niin kuin aletat. Ja sit sieltä tulee niinku tommonen, muuten ei tuu siis tällaista. No nää Bartolomaalat ja muut vastaavat. Eli siis niinku, Alas ja sivulle. eli se jäi tähän näin. Se jää joskus meilläkin, että siinä ei oo mitään Ja täydellistä. sit voi tehdä näin. Joo. Ja huomatkaa, siis mehän ollaan ihan siis käyty samalla salilla. Syöks Maria? I'd face 1,000 armies just to see you smile, to kiss your lips. Boss. Color. Yeah.